Sähköautojen arvon alenema puhututtaa. Paljonko mun autoista on tullut takkiin muutamina viime vuosina? Mun ensimmäinen sähköauto oli vuosimallin 2021 Tesla Model 3 Performance. Ostin sen uutena ja sen hinta oli silloin karkeasti 68 000 €. Ajoin sillä 2 vuotta ja noin 50 000 kilometriä. Myin auton hintaa 53 000 €. Tässä kohtaa käytetystä sähköautoista oli markkinoilla huutava pula, mikä selittää vähän suurempaa myyntihintaa. Takkiin tuli tästä autosta noin 15 000 €. Teslan jälkeen ostin uuden BMW i4 M50. Sen lähtöhinta oli noin 69 000 €, mutta mun yksilölisävarusteinen oli noin 81 tonnin peli. i4 ajoin noin 2 vuotta ja 45 000 kilometriä ja myin sen hintaan 49 500 €. Takkiin tuli jälleen noin 31 500 €. i4 jälkeen oli luontevaa päivittää tämänhetkisen BMW i5 M60, joka oli ostaessa noin vuoden vanha ja 7 000 kilometriä ajettu. Auto oli uutena lähtöhinnaltaan 105 000 € hintainen, mutta tämä yksilölisävarusteinen noin 125 tonnia. Nyt vuoden ikäisenä sen hintalapussa seisoi noin 80 tonnia ostaessa. Arvon alenema ensimmäiselle omistajalle siis noin 45 000 €.